Kohti, ja se on erittäin hyvä vauhti. Sitten Maria Söderström ja hänen vierellään juoksee Maija Kukkohovi. Ja sitten tämä muu joukko on jo joutunut tyytymään sijoihin 5 ylöspäin. Eli selvästi on pidetty niin kovaa vauhtia. Siinä meni muuten ykkönen Marjo Venäläinen, jota myöskin tässä ennakkoon mainostettiin kovaksi mestariehdokkaaksi. Ja voi vielä nousta sinne, mutta aika paljon tasoitusta antoi ensimmäisen kierroksen aikana. En usko, että nousee kahden joukkoon kyllä enää mitään. Kärkikaksikon osalta mikään ei muuttunut toisen kierroksen aikana edelleenkin. Minna Myllykoski, Johanna Risku tässä järjestyksessä nimenomaan ovat taivalta tehneet. Ja kolmantena oleva Maria Söderström on reilun 10 sekunnin päässä. Toinen kierros oli jonkun verran hitaampi kuin ensimmäinen, mutta ei nyt mitenkään merkittävän paljon. Edelleenkin mennään kuitenkin reippaasti alle 3.30 kilometrin vauhtia, mutta sitten taivana tulee tieto, että Marjo Venäläinen on keskeyttänyt. Eli se arvioimme siitä, että ei nouse ainakaan kahden joukkoon, meni ihan nappiin, mutta tietysti ehkä hieman ikävällä tavalla, mutta vauhti oli sen verran rajua, että hän jätti leikin kesken. Mutta tässä ratkaistaan nyt Suomen mestaruus näiden kahden kesken. Eli numero 24 Minna Myllykoski, numero 3 Johanna Risku. Näyttää nyt, että Johanna alkaa niin kuin pikkuhiljaa nousta niin kuin rinnalle sillä tavalla, että vauhdin lisäys voi olla hyvinkin merkittävä. Maria Söderström on siis tällä hetkellä kolmantena, tulee varmasti asuinkumppani siinä kannustaa Riskoon. Eli Tuomo Lehtinen. Mm. Söderströmin seurana oli pitkään Maija Kukkohovi, mutta hän on joutunut antamaan periksi. Ja Söderström joutuu tyytymään kyllä kolmanteen tilaan, koska kyllähän hän jäänyt nyt viimeisen kierroksen aikana lisää. Ja Kukkohovi ei ole kovinkaan kauan. Ja tässä sitten saadaan vahvistus siihen, että Maria Venäläinen on tosiaan keskeyttänyt. Ja koska sen verran nilkutti, niin saattaa olla, että on muljottanut nilkansa tällä märällä alustalla. Se voi hyvinkin olla tuolla, kun on kuoppia varmasti. 600 metriä matkaa maaliin ja edelleen. En uskalla veikata, eikä tarvitsekaan veikata, kumpi tämän kaksinkamppailun voittaa. Myllykoski on siis johtanut periaatteessa koko matkan, mutta nyt on sitten Risku ottanut ykköspaikan. Ja se on tietysti nyt sitä henkien taistelua, jota käydään tässä kohdassa. Ja molempien juoksu on näyttänyt niin hyvältä alusta alkaen, mutta jos tästä kuvasta nyt yrittää päätellä jotakin, niin Riskun suuntaan veikkaus menisi sittenkin. Kyllä pitkä veto niin kuin sinne suuntaan näyttää vähän. Ja Söderström valmistelee jälleen itselleen mitalisijoitusta, mutta ei Myllykoskikaan kyllä ihan suosiolla ainakaan luovuta, mutta nyt näyttää siltä, että Risku sen verran pystyy lisäämään tätä vauhtia, että taitaa ratketa mestaruuskamppailu ihan muutaman sekunnin sisällä. Pikku hiljaa hivuttaa siitä eroa, mutta hyvin juoksu Myllykoski. Erittäin hyvin. Siinä on eroa ehkä 6-8 metriä tässä kohdassa ja pian sen jälkeen on jo toistakymmentä metriä, eli näin nopeasti sitten näitä metrejä tulee lisää silloin, kun toinen voimansa tunnossa pääsee virittäytymään siihen hetkeen, jolloin lähtee tähän aika pitkälle maalisuoralle, kun tullaan viimeistä kierrosta, niin tätähän on pidennetty sitten siitä kääntöpaikasta vielä reilut 100 metriä, kun tullaan maaliin, joten siinä on aika juhlava tulla mestarina. Siinä joo, siinä voi tuulettaa sitten vaikka. Eli viime vuonna kolmonen SM-maastokisoissa Johanna Risku, Turun Urheiluliitto, on nyt matkalla mestaruuteen jo toiseen tässä maastossa. Piirin mestaruus tuli toukokuun alussa ja siitä on vierähtänyt reilu viikko ja nyt on tulossa sitten toinen vieläkin arvokkaampi mestaruus, Suomen mestaruus naisten 6 kilometrin matkalla. Juoksu näyttää kyllä erittäin tehokkaalta suoraviivaiselta, että se on. Eteneminen ei ole kyllä tekniikasta kiinni, se on sitten muista asioista kesän aikana. Ja hänellekin juoksu varmasti lähti niin kuin piti. Ann-Mari Viljanmaa piti alkukierroksella erittäin hyvää vauhtia. Silloin ei ollut syytä mennä kärkipaikalle. Pian sen jälkeen, kun Ann-Marin vauhti hieman hiipui, niin Minna Myllykoski hoiti vauhdinpitäjän tehtävät. Ja Johanna sitten siinä vieressä on todennut koko kilpailun ajan, että tämä on riittänyt hänelle mainiosti. Mutta nyt sitten kirikierroksella tuli tasoero selväksi. Ja muutaman hetken kuluttua Johanna Risku on maalissa Suomen mestarina maastojuoksukisoissa Liedossa 6 kilometrin matkalla. Ja vielä Irtonen Kirikin lähtee totta kai silloin, kun kaikki on kohdallaan. Ja mestaruus tulee melkein 6-70 metrin erolla kakkoseen, joka on Minna Myllykoski, Lapuan Virkiä.
Ja kovin kaukana hänen takanaan ei tarvitse tyhjää tilaa olla ennen kuin sen täyttää Maria Söderström. Helsingin IFK, joka kävi aika ankaraa kamppailua Maija Kukkohovin kanssa koko matkan, mutta Maria piti tämän parinkymmenen metrin etumatkan loppuun asti ja hänelle pronssia tänään ja neljänneksi siis Maija Kukkohovi Oulun Pyrintö. Ensimmäinen kierros oli niin kuin kaikkein kovinta vauhtia, kokonaiskilometri oli 3.25, että ihan kohtuullinen vauhti. 35 on Kirsi Valasti ja 38 hänen takanaan melkoinen yllättäjä Heidi Haapasalo. Ja sitten numero 26 on Marika Mikkola, eli suunnistaja MM-kisojen kakkonen. Sijoittuu tänään tyylikkäästi 10 joukkoon. Kirsi Valastin nousu on ollut hyvä tällä kolmannella kierroksella. Numero 17, Anette Björkgård, gamla Karleby Idrottsförening, tulee seuraavana maaliin. Sitten Maria Niskanen. Kyllä. Eläinlääkäri Mari Liskanen, että siellä on lääkäriä ja... Ja hänen seuransa on Viipurin urheilijat. Siinä mestari poistuu antamaan omia lausuntojaan juoksun jälkeen ja myöskin kakkonen Minna Myllykoski on varmasti tänään haluttua tavaraa, kun mielipiteitä kysytään kilpailun jälkeen. Ja tässä niin kuin miesten pitkällä matkalla voi todeta sen, että hyväkuntoisimmat saapuvat ensimmäisenä maaliin ja ovat juoksun jälkeen niin kuin olisivat käyneet sellaisella lyhyellä lämmittelylenkillä. Joo, se on muutama syvempi puhallus ja se on siinä sitten. Sitten, ettei siinä riikaa tuo hengitys ja hengästyminen enää vaivaa. Johanna, onnittelut, menestyksekäs kevät sai jatkoa. Oliko tämä tämmöinen niin sanottu rutiinisuoritus? No kaipa sitä sellaiseksi voisi kutsua, että ei siinä mitään hirveätä hohdokkuutta oli, mutta sanotaan nyt, että tuntui kevään parhaimmalta juoksulta jo. Oliko reitti raskas? Tällä kelillä kyllä aika raskas. Tämä oli sinun ensimmäinen arvokisa Suomen mestaruutesi täällä maastossa. Kolme on tullut nuorten kisoissa, mutta voiko sanoa, että tämä oli tämmöinen urasi ikään kuin pieni kohokohta? No totta kai se on kiva, että oli se iso kynnys lähteä nuorten sarjasta aikuisten sarjaan. Matkakin piteni 2 kilometriä ja kyllä se ihan mukavalta tuntuu tietysti voittaa ensimmäisen kerran. Ja vauhti näyttää sitten hyvälle, kun ajatellaan itse kesää ja päätapahtumia. Joo, eipä tässä nyt hätiä, että nyt siirrytään sitten radalle harjoittelemaan ja toivottavasti nämä säät tästä vähän lämpenee ja paranee, niin radallakin sitten päästään vauhtiin. Minkälaista vauhtia sieltä odotat? No kilpailen sitten enemmän 1,5–3 tonnia ja alkukesässä nyt toivon lähinnä hyviä kisoja, että eiköhän ennätyksetkin sitä kautta sitten lähtee rapisemaan. Hyvä, jäädään katsomaan. Onnittelut. Suomen mestari siis Johanna Risku, selvällä erolla niin kuin miesten pitkällä matkalla, mutta niinhän mestaruuden pitää heltiäkin silloin, kun kärjessä on ainakin lähellä kansainvälistä tasoa oleva juoksija silloin, kun puhutaan myöskin ratajuoksusta, mutta nyt oli SM-kisosta kysymys. Maria Söderström, tuttu kolmonen, Kukkohovi neljäs. Heidi Haapasalo ehkä tänään suurin yllättäjä naisten kisassa. Joo, oli minun mielestä suurin yllättäjä. Sama Kirsi Valastin nousu sitten äitiysloman jälkeen, niin se oli aika hyvä. Ja tässäkin saatiin aikaeroa 16 jo 2 minuuttia. Päivän viimeinen startti on miesten sähäkkä 4 kilometrin mestaruuskamppailu ja siinäkin on niin kuin naisten kisassa viime vuosien valtias poissa, eli Samuli Vasala ei lähde tänään kilpailuun ja Kari, sinä tiedät paremmin suojattisi tilanteen. Kerropa nyt, mikä Samulin tilanne tällä hetkellä on. Joo, ei lähde ja kilpailee vasta joskus heinäkuun lopulla elokuun alussa. Hänen toisesta jalasta leikattiin, taikka naputeltiin luuta, kantaluuta. Pikkasen pois, se oli kerääntynyt sinne ja sen toipuminen kestää nyt jonkun aikaa vielä. Mutta ratakaudella on tulossa mukaan, mutta se on sitten eri tarina. Se nyt juostaan maastomestaruuksista. Ja tässäkin on 78 kilpailijan joukosta kuitenkin löydettävissä ihan selviä ennakkosuosikkeja. Siinä yksi heistä, Marko Kotila, viime vuoden kakkonen, Toholammin urheilijat. Mestaruuksiakin on aikaisemmilta vuosilta. Sitten siihen viereen tulee numero 5, joka on Tuomo Lehtinen, Turun Urheiluliitto. Ja sitten minä poimisin ainakin sieltä hieman kauempaa listalta sitten numero 83, eli Jari Matin Lauri, Lahden ahkeran kovasta porukasta, viime vuoden pitkän matkan mestari. Haetaanko vielä lisää suosikkeja? No, hän on tuossa suurin piirtein ollut Keskisalo, Jukka Keskisalo. Niin, Jukka Keskisalo. Numero 58, sanot sä jo hänet.
Ei, mutta nyt sanottiin, ja siinä voisi olla enteellisesti sellainen numero, kun pitkän matkan mestari kantoi samaa numeroa. Ja unohtaa ei sovi myöskään Juha Helsteeniä, numero 68, Turun Veikot, myöskin maastokisoissa erinomaisesti menestynyt juoksija. Niin... Ja Talasjoki on tuossa myöskin. Kyllä. Eli Mikael Talasjoki, numero 4, edustaa Helsingin kisaveikkoja. Ja siinä siis Jukka Keskisalo, todella sama kilpailunumero kuin pitkän matkan mestarilla. Olkoon sitten ennet tai ei, mutta... Niin. Sehän nähdään. 12 minuutin kuluttua lähdöstä viimeistään tiedämme mestarin nimen. Ja tässä on odotettavissa todella kiihkeätä menoa, koska todella 78 kilpailijaa ainakin ennakkoilmoituksen mukaan. Ja tällä kertaa Mauri Tegelberg lähettää juoksijat matkaan. Ja ainakin meillä on nyt hieman epäselvä se, että ovatko Jussi Utriainen, Francis Kirva mukana myöskin tällä matkalla. Molemmat ovat alustavalla listalla, mutta juoksivat jo pitkän matkan, joten saattaa olla, että heitä ei nähdä ainakaan kärkipaikoilla. Mutta kärjessä mennään ihan totista vauhtia heti alkukiihdytyksestä. Alavuuden urheilijoita edustava Tero Kuorikoski ottaa kärkipaikan ainakin hetkeksi. Ja siinä saa olla nyt tarkkana, että tasapaino pysyy ja... ettei astu niljakkaalla alustalla sitten niin kohtalokkaasti, että tapahtuu loukkaantuminen. Ja se voi tulla, vaikka ei vieressä ole kovin suurta ruuhkaa, mutta tässä ainakin tarjotaan kunnon ruuhkaa heti alusta alkaen. Ja sieltä Talasjoki ainakin joutuu hieman hakemaan kyynärpäälläänkin omaa kulkuväylää, mutta löysi sen sitten sopivasti. Kyllä, kyllä tuossa ruuhkaa on nyt. Ja siinä vielä alusta, kun on niin märkä, niin siinä jokainen vähän koittaa hakea kuivempaa kohtaa ja se tekee sitten mutkittellen ja aina toinen menee toisen eteen. Ja siellä ilmeisesti yksi juoksija ainakin on joutunut jo hieman antamaan tasoitusta. En tiedä, onko sitten ehtinyt jo kaatua, nimittäin numero 54 Matti Koukkari Valtimon vasemmasta oli jäänyt heti alkukiihdytyksessä aika kauas muista. 83 on siis Jari Matin Lauri Lahden ahkera ja hän näyttää sitten olevan se, joka tässä määrää mitä tahtia mennään. Ja hänen perässään tulee sitten toinen suosikki Jukka Keskisalo Joensuun Kataja. Hyvä hajontaa tässäkin heti alusta alkaen, eli se viittaa hyvään alkuvauhtiin. Numero 2 tulee kolmantena, hän on Marko Kotila, Toholammin urheilija. Siinä 86 näkyy, hän on Juha Kukkamo, Lahden ahkera, joka ratajuoksijana viihtyy ennen kaikkea matkoilla 800 ja 1500 metriä, mutta näiden matkojen juoksijoille tämähän on hyvä irtiotto loppukeväästä alkukesästä juosta tätä maastojuoksukisaa 4 kilometrin matkalla. No, tämä on aika hyvä siinä, että toteaa kyllä kestävyystason sitten, että riittääkö se niille matkoille ja niiden matkojen harjoitteluun. Sade on kuitenkin tauonnut nyt juoksun ajaksi, mutta se on kyllä muuten tehnyt tehtävänsä, että alusta on todella hieman hankala, niin kuin sen maastojuoksussa pitääkin olla. Katsopas vain. Matin Lauri on ilmeisesti lähtenyt ihan totisesti liikkeelle ja myöskin Jussi Utriainen, Francis Kirva ovat kisassa mukana, mutta eivät nyt ainakaan vielä hätyyttele kärkipaikkoja. Eli nämä kaksi ainakin juoksevat tänään myöskin toisen matkan 12 kilometrin jälkeen, mutta siinä on ollut muutaman tunnin lepoaika. Mutta tässä mennään nyt ihan niin kuin viimeistä valssia, eli tosi mielessä ollaan liikkeellä. Mennään tosi mielessä, joo. Tuomo Lehtinen on nyt jossain tuossa, vasta tulee Utriaisen perässä ja Kirvan välissä. Tuomollehan tämä on tuttu paikka, koska tässä samassa maastossa ratkaistiin Varsinais-Suomen piirimestaruuskisat 7.5. ja Tuomo Lehtinen voitti silloin, kukisti Juha Helsteenin 21 sekunnilla, eli se kilpailu viittaa kyllä hyvään kuntoon, mutta alussa on ainakin kaksi todella paljon kovempaa, eli Jari Matin Lauri ja Jukka Keskisalo, mutta tässä nyt mennään vasta ensimmäisen kierroksen ensimmäistä kilometriä ja se kuitenkin viitteellisesti kertoo, että vauhti on kovaa, vauhti on todella kovaa. Vauhti on kova, joo. Tässä on ensimmäisen ja toisen väliä jo 3-40 metriä ja sitten kakkosesta seuraavaan on saman verran, eli tämä pääjoukko on kohta 100 metriä jäänyt johtavasta kilpailijasta Jari Matin Laurista. Joo, Matin Lauri on nyt, sanotaan luoja on Matin Laurin puolella, kun vettä tullut, niin nämä siitepölyt ovat niin kuin pois ja se auttaa nyt varmasti kyllä erittäin hienosti. Ja ilmeistäkin näkee, että siellä keskiryhmässä joudutaan jo ihan tosi mielellä ylläpitämään sitä vauhtia, joka pitää edes jonkinlaisessa tuntumassa
verrattuna tähän kärjen vauhtiin. Katsotaan, mikä se ensimmäisen kierroksen aika on. Tämä viittaa siihen, että tämä mennään varmasti alle 5.30 ehkä jopa. Katsotaan hetken päästä, mitä vauhtia Matin Lauri pitää. Joka tapauksessa se on tähän mennessä ollut aivan ylivertaista. Ja sitten siirrytään joukkuepalkintoihin. Ja tänään ja sieltä pian ilmestyy tuttu hahmo tähän kohtaan ja katsotaan saman tien sitten ero seuraavaan. Eli kakkosena tulee edelleenkin Jukka Keskisalo, mutta tässä on kohta 10 sekuntia ero. Erittäin hyvä. Väätäisen ohjelmat puree kyllä nyt Matin Laurin. Niin. Ja kakkosena edelleen siis Jukka Keskisalo ja pian sitten näemme myöskin, miten lähellä seuraava ryhmä tulee. Ja siinähän on kärkipaikalla ollut jatkuvasti Marko Kotila, viime vuoden kakkonen, mutta edelleenkin näyttää siltä, että aika muuttumaton tämä tilanne on. Mutta senhän näkee tästä kuvasta jo erittäin hyvin, että myöskin tässä pääryhmässä tapahtuu koko ajan on hajontaa. Meillä on Väätäinen huutaa sateenvarjon kanssa kovasti. Ja 2 kilometriä menee alle 5.30, se menee 5.25. Eli kilometrivauhti on siis 2.42.5. Erittäin kova vauhti. Keskisalo kakkosena. Ja sitten tulee Kotila kolmantena, mutta hän on jo 15 sekuntia kärjestä. Ja Utriainen tulee siinä nyt, ohittaa Kotilan kyllä. Pitkä mies siinä välissä on numero 75, Jan-Erik Salo, Idrottsföreningen Åsarna. Ruotsinkielisen Pohjanmaan piirin mestari tältä kaudelta. 69, siinä on Mikko Virta, Turun Veikot, ei ennakkoon ihan ehkä näin korkealle arvioitu. Sitten siinä vilahti myöskin Juha Kukkamo jo, ja muitakin tuttuja tässä menee enemmän tai vähemmän irvistellen kovan alkuvauhdin ansiosta. Ja tämä ryhmä on siis jo kohta 50 sekuntia jäänyt johtavan kilpailijan väliajasta, ja kärjessä juoksee Jari Matin Lauri. Numero 34 ohitti tämän paikan. Hän on veli Heikki Koivu, Helsingin Jyry. Ja tässä sitten tätä letkan muodostusta pelto aukeamalla. Siinä löytyy jokaiselle ihan vapaa juoksuväylä, koska alun ruuhka on purkautunut pitkäksi jonoksi. Ja siinä 2 Euroopan mestaruutta vuonna 1971 voittanut Jari Matilaurin valmentaja Juha Väätäinen, nykyinen taiteilija. Nykyinen taidemaalari on. Joo. Hänellä on käyntikorttikin, jossa lukee taidemaalari. Ja suojatti säntää lujaa vauhtia maastossa muilta karkuun. Haastaja on ollut aika sopivalla etäisyydellä ainakin Matin Laurin kannalta katsottuna. Ja siinä oli sellainen melkein kohtalon hetki. Pieni jalan lipsahdus, mutta onneksi siinä ei tapahtunut mitään sen pahempaa. Ja tämäkin kuva kertoo kyllä, että tässä on kysymys nimenomaan kunnon maastojuoksusta. Vetinen, liukas, niljakas alus. Pitovoiteet pitää olla kovat nyt. Mutta hyvin sieltä hiipii taustalta myöskin Jukka Keskisalo. Ei ole jäänyt oikeastaan lisää laisinkaan. Oikeastaan saavuttanut. Joo. Ja Kotila tulee seuraavana ja hänen takanaan Jussi Utriainen. Eli nämä sijoilla 3 ja 4. Ja sitten Francis Kirvakin on kohentanut sijoitusta. Hänen numeronsa tässä kisassa on siis 85. Ja vieressä juoksi 68 Juha Helsteen. Myöskin ennakkoon kovaksi arvioitu kilpailija. Anteeksi. 75 on siis Jan-Erik Salo, Idrottsföreningen Åsarna. 26 on Juha Pirkola, Kälvien Tarmo. Tässä on mainittako, että Matin Lauri lähtee Sant Moritziin tuonne korkean paikan harjoitteluun näiden kisojen jälkeen sitten ensi viikolla. Että tämä on ilmeisesti yksi vaan harjoitussessio hänellä. No nyt on Keskisalo ottanut kiinni. Keskisalo ottanut kiinni ja ohittanut Matin Lauriin, eli tässäkin saamme kuitenkin ilmeisesti mitä jännittävimmän loppuratkaisun tähän kilpailuun. Eli saattaa olla, että Keskisalo valitsi viisaan taktiikan, kun Matin Lauri lähti aika hurjaa kyytiä, niin Keskisalo päätti ottaa asian niin sanotusti omalla tasollaan ja hitaasti kiiruhtaen sai sitten uuden juoksurytmin. Ja näin ollen Matin Lauri on tällä hetkellä haastajan paikalla, koska hyvältä näyttää tämä Keskisalon meno. Kyllä nyt jo melkein löysi kohta vetoa Keskisalon puolesta. Sitten Utriainen tällä hetkellä kolmantena, eli hän oli ohittanut taas Marko Kotilan. Ja Kirva tulee viidentenä ja hänen takanaan on Tuomo Lehtinen. Ja Helsteen Lehtisen perässä heti.
Eli nämä miehet ratkaisevat sijoitukset kolmesta ylöspäin. Sitten Jan-Erik Salo johtaa seuraavaa ryhmää. Mutta tässä kamppaillaan mestaruudesta. Jukka Keskisalo Joensuun Kataja, haastajana Jari Matinlauri Lahden Ahkera, tai toisinpäin, miten vain haluatte, mutta tällä hetkellä minusta tosiaan näyttää myöskin samalta, niin kuin Sinkkosen Kari totesi, että Keskisalon puolesta voisi nyt lyödä vetoa, jos enää saisi, mutta taitaa olla myöhäistä lyödä enää vetoa. Yleensä kun mä lyön vetoa, niin mä häviän aina. Siinä suhteessa ei kannata niin vakavasti ottaa näitä. Ja tässä käydään myöskin vaihtelevalla menestyksellä tätä kamppailua kolmostilasta, eli Kotila vaihteeksi taas ainakin muutaman askeleen kolmantena, kunnes sitten Jussi Utrinen taas virittää uuden kirin, ja tässä kärki tässä kaksikko, ja nyt tullaan vielä kovempaa kyytiä kuin aikaisemmin, ja Keskisalon juoksu näyttää niin irtonaiselta, ei Matin Laurinkaan tyylissä mitään valittamista ole, mutta jotenkin Keskisalon tyyli on hieman pehmeämmän näköistä. En väitä, että se on nopeampaa, koska juuri nyt sitten tilanne muuttuu, ja Matin Lauri ottaa uudestaan kärkipaikan. Ne molemmat on hyviä lopussa, että sinne tulee todella, todella hyvä kisa. Ja nyt taas vaihto. Kovin paljon tässä ei enää näitä vaihtoja voi tapahtua, koska vääjäämättä tämä juoksumatka kohta päättyy. Ja kirikamppailuksi tämä ilman muuta menee, koska sen verran sinnikkäästi tässä kumpikin on pystynyt vastaamaan toisen irtiottoyrityksiin silloin, kun vaihto on tapahtunut kärkipaikalla. Eli silloin, kun Keskisalo menee ykkös.